DNA. Ja tänä iltana opimme mamboa. Otamme vasemmalla kädellä kiinni ja oikealla kädellä täältä näin. Ja mies astuu vasen eteen ja nainen astuu oikea taakse. Ja tämän jälkeen nostamme kättä. Daami kääntyy, molemmat kädet kiinni. Pidetään daami kainaloon. Näin, ja nyt lähdemme taaksepäin. Ja molemmat kääntyy. Ja nyt teemme sivuaskeleen. Aika rohkeasti. Lantio laidasta laitaan näin. Ja nyt saamme musiikkia. Ja nyt arvoisat herrat. No niin, alussa tämä tuntuu vähän mutkikkaalta, mutta kyllä tämä tässä näin. Eiköhän kuin itsusta. $50,000. Jos pitäis sapattivapaa ja vähän reissailis. Hae sinäkin Extra S Veikkauksen arpamyyjältä. 50,000 päävoittoja on nyt peräti 12. Ja muitakin voittoja entistä enemmän. Säästä jopa 92%. Soita 992. Tele 2. Pankki, joka maksaa bonusta myös asuntolainasta. Uusi Ultinfix muotoilugeeli äärimmäiseen kiinnitykseen. Muokattuja kampauksia, rakenneltuja, veistoksellisia. Tehokas koostumus antaa äärimmäisen kiinnityksen, ultrakestävän pidon. Eikä jätä jäänteitä hiuksiin. Kestää koko päivän ja yön. Uusi L'Oreal Studioline Ultinfix. Kokeile sen voimaa. You're worth it. Kuukauden sivallutut. Chick Broilerin hunajamarinoitu filesuikale. Saludo kahvi ja Lats kissanruokatölkit. Siva, Suomen suosituin lähikauppa. Onnea Helsinki! Nyt avataan Resman makkaratalossa. Saat 30% alennuksen kaikista farkuista.